Ja nämä palettikasvot, joita mulla on täällä 12 kappaletta kaiken kaikkiaan, näitä mä aloin tekemään viime vuonna. Kun oli tehnyt jotain muuta työtä, tai joku muu oli taidekerhossa tehnyt jotain työtä, niin sitten paletille jääneistä maaleista sit piirsin aina kulloisillakin maaleilla jonkun tällaisen kasvokuvan. Toisaalta nämä on pelkistämisharjoituksia, mutta nämä sopii myöskin tämän näyttelyn teemaan todella hyvin, koska meidän viestintä keskenämme on myöskin tällaista samanlaista. Me aika vähän kerrotaan, ja vähän pystytään kertomaan, ja vielä vähemmän toinen pystyy ymmärtämään siitä, mitä me kerrotaan, jolloin se meidän viesti, vaikka me yritetään jotenkin niin kuin välittää meidän sisäisiä tuntoja, vähän niin kuin Laakson sisältöä, niin se jää silti kauhean vajaaksi. Mutta silti se on silleen jännä, että vaikka se on todella vähäistä, niin me välittömästi nähdään, että siinä on kasvot. Ja samalla tavalla meidän yhteinen keskustelu ikään kuin pysyy yllä hyvinkin vähillä viesteillä.